Hyvää päivää, arvoisat katselijat siellä YouTuben toisella puolella. Meikäläinen on Brutaloid ja mä nyt ajattelin tehdä tämmösen ilmoitusluontoisen kommentaattori paskaperse videon, mikä tää nyt ikinä onkaan. Ihan vaan selitän tästä tilanteesta. Elikkäs, niin joo, ihmiset varmaan huomannut noissa mun aikaisemmissa videoissa, että mun mikki on ollut aivan onneton. Se on ihan suunnattomasti vienyt semmoista NS-motivaatiota videoiden teossa, kun mikki on ollut semmoista kuraa, että ei mitään järkeä. Ja siis kaikki äänitasojen väkslääminen ja tämmönen näin säätäminen, ilma-aikuinen vittu värkkääminen, niin on vaan imennyt sen kaiken motivaation muuta koko videoiden tekoon ja tälleen. Mutta tilanne on nyt korjattu sillä, että mulla on tämmönen ihana uusi, uusi vitun pöytämikki. Niin siis tää helpottaa mun videoiden tekoa aivan suunnattomasti. Ja sitä kautta mä ajattelin alkaa tehdä aktiivisemmin. En nyt sanoisi, että mä rupean aktiivisesti tekemään, kun mulla on helvetisti kaikkea muuta. Omassa elämässä mulla ei hirveästi ole tällä hetkellä vapaa-aikaa. Tai semmoista, että mä olisin yksin vaan kämpässä pääsisin nauhoittelemaan. Mutta siis kumminkin mä ajattelin, että mä rupean aina jossain vaiheessa, kun mulla on vähän fiilistä ja tälleen, nää rupeen tekee videota. Ja mä en usko, että mä pystyn enää tekemään tyylin kavereitten kanssa mitään paskavideoita, koska no siis ensinnäkin mun kaverilla biomaskilla lasahti kone tossa jonkin aikaa sitten, mutta eihän köyhällä opiskelijalla ole varaa semmoista alkaa korjailemaan yhtäkkiä, niin se on sitten jäänyt. Eikä mulla ole oikeastaan mitään muita pelikavereita tällä hetkellä. Että siitä päästäänkin sitten seuraavaan aiheeseen, koska siis mulla ei ole tällä hetkellä pelikavereita eikä mitään, niin mä joudun vähän vaihtamaan tätä NS mun videotuotanton pää. Vittu, koitan etsiä sivistyssanoja. Siis erilaista tuotantoa pitää alkaa suunnittelemaan ja siinä mä tarvitsen teidän apua. Ihan vaan tälleen kysyn, että minkälaisista videoista te tykkäätte. Ja siis kun mä pystyn taipumaan aika lailla monenlaiseen, että musta löytyy semmonen vakava pelaaja, puhun, pelaan, selitän piirejä. Sitten musta löytyy sitten viikonloppuisin 3 aikaa yöllä helvetinmoiset kahvipärinät. Naurattaa vittu joka asia piirejä sitten. Ehkä tää kommentaattoripuoli sitten vielä lisäksi, että mä pystyn taipumaan tosi moneen asiaan. Eli siis mulle saa laittaa peliehdotuksia, mitä mä voisin pelata ja siis vähän siis aiheita, mistä mä voisin esim. Vetää semmoista sydämiä tai sitten ihan vaan minkälainen video tai minkälaista videota haluatte mun suoltavaa, semmoista vakavaa vai sitten semmoista ns-rentoa fiilistelyä ja näin poispäin. Että mulla ei varmaan tän enempää ole selitettävää tässä näin. Mä annan tämän videon pyöriä loppuun. Tässä saatte nauttia tästä
näistä kivoista pelihetkistä. Ja me nähdään varmasti sitten ensi videossa ja se olisi mun puolestaan morjes!